hyvää huomenta päivää. Tervetuloa LSG-tietokatsauksen pariin. Tällä kertaa katsomme vähän, että mikä meillä on LSG:n tilanne. Oho, tuolla vielä näkyy meikäläisen testilaboratorion jälkiä. Mutta LSG:n tilanne on tällä hetkellä yllättävän hyvä. Spawni pieniä asioita vaille rupeaa olemaan valmis. Pupu on tehnyt ahkerasti jaeli. Mäkki laskettanut 20 selliä tulossa. Ainakin hän on tuhlannut tähän jailin aikaa todella, todella pitkään. Se olisi varmaan ilman tämänpäiväisiä serveriongelmia ollut valmiskin. Oli pikkusen teknisiä ongelmia, mitkä onneksi saatiin sitten korjattu MCP Plusan ansiosta. He päivittyivät. Eilen oli heiltä tullut päivitys ja se korjasi. Mulla on yksi, mitä voisin sanoa tekniseksi ongelmaksi, on se, että kun tämän portin kautta menee netheriin, klientti kaatuu. Minulla. En sitä tiedä muilla, mutta minulla ainakin. Mutta mä koitan ratkaista sitä. Muita teknisiä ongelmia. LVC tarvii vielä lisää ID:itä laittaa sinne ja vähän säätää niiden kanssa ja tällaista. Ja sitten on ryhmien kanssa säätö. Pitää suunnitella vippien hinnat, etuudet, säännöt. Okei, vippejä kyllä ehti laittaa myöhemminkin. Ja sitten meidän pitää suunnitella säännöt. Vanhoja vippejä, mitkä vanhassa LS Gamingissä oli, niin ei tipu takaisin. Niitä on turha kerjätä. Niistä sanon suoraan. Vaikka täällä olisi ollut ne, tämä on uusi palveluntarja, uusi palvelin, uusi maailma, uusi LSG. Sanotaanko näin? LS Gamingi on uusiutunut, niin kutsutusti. Modeja on järkyttävä määrä suoraan sanottuna, ja jostain syystä nyt mulla lakaa tämän nauhoituksen kanssa, en tiedä mikä tällä kertaa on. Ainoa maailma, missä tulee sitten automaattinen mainoskäyttöön, on kaivuumaailma. Ja siihen mä selitän syyn saman tien ennen kuin te edes kysytte. Sen takia, että jos te automaattisesti mainaatte normimaailmassa, niinpä siinä saattaa käydä niin, että hei, kaikki kamppeuppa ei mahukkaa säilytykseen, ja ne rupeaa kerääntyä sinne kuorun päälle ja tai minkä laitteen nyt käytettekään mainaamiseen. Niitä tulee ja tulee ja tulee ja tulee ja tulee koko ajan lisää. No, siinä menee sitten mappi, joka tarkoittaa päämaailman puuttia. Mutta kun me säännöillä pakotetaan se toiseen maailmaan, plus mä oon myös selvittänyt, että pitäisi olla väen mukaan on olemassa semmoinen blukari, minkä avulla pystyy tietyt blokit tietyistä maailmoista estämään. Eli mä tuun käymään kaikki automainausvälineet estämään tästä maailmasta. Netherissä tulee automainaus olemaan sallittu. Promised Landillä tulee olemaan. Mitäs muita niitä maailmoja on? Niitä on. Deep Darkissa tulee olemaan automainaus sallittu. Ja mitäs muita niitä olisi? Muu Landissä tulee olemaan, kunhan mä keksin, miten sen Muu Landin päästään, että mä saan ton portaaliverkon siihen yhdistettyä. Mä tuun estämään kaikki Deep Darkin omien portaalien luomisen ja kaikki tällaiset tullaan kokonaan. Ja Nether-portaalit tullaan estämään. Herra jästäs, sä jaksat lentää noita yksityiskohtia. Sprucewood Planks pillareita. Oh my god. Nämä vankiselit on kyllä hienoja. Vankismissäännöistä pitää tulla puhumaan. Pyrimme välttämään servereillä banneja kokonaan, mutta vankilallakin voi selvitä. Ja vankilasta ainakin minä henkilökohtaisesti, jos on hyvä käytöksinen ja asiallinen, niin siellä ollessa ja istuskelee siellä ja vaikka vain juttelee muille asiallisesti eikä vikise sitten, kun on joutunut vankilaan. Ellei sitten ole todisteta sitä, että ei ole tehnyt, eli on nyt toisin todisteet, mutta se nyt on varmaan erittäin harvinaista, niin hyvä käytöksessä mä voin vapauttaa aikaisemminkin vankilasta. Hyvä käytös auttaa aina. Jatkuva kiroilu ylläpidolle, huutaminen ja jatkuva spämminen, päästäkää pois. Ei todellakaan ole hyvää käytöstä. Saattaa lisätä sitä rangaistusta. Niin. Spämmimisestä niin aina automaattisesti, mitäs, olisiko 2 tuntia hyvä lisää vankila-aikaa. Sitäkin voi katsella tarkemmin, mutta tällainen ehdotus. Spawni, pupu on tehnyt hulluna töitä. Ja semmonen
Moderaattori, nelintoimisto, missä nelinelistä. Niin, Pupu teki mulle toimisto. Mennäpäs nyt toimiston pöydän ääreen. Näin, ollaan mun toimistossa. Näin, näette nämä kirjahyllyt täällä. Mulla näkee komputterikin täällä. Mä ajattelin sitä, että kun meillä on nämä kirjahyllyt käytettävissä, ja meillä on kirjoitettavat kirjat, niin mä ajattelin, että moderaattorihakemus. Tuohon noin esimerkiksi, että hain moderaattoriksi. Tai sitten mä pistän tänne johonkin hopperin, mihin voit aina nakata sitten, kukaan pääse poistamaan teidän, ja pistän mun johonkin privaattikassakaappiin ne. Sitten tuohon vaikka hylätyt, hyväksytyt, käsittelyssä, harkinnassa. Se on vähän niin kuin käsittelyssä sitä seuraava. Mutta että se on harkinnassa, että se on joskus siis rikkonut, rikkonut jotain sääntöä tai jotain sillä, että se, mutta on sen jälkeen käyttäytynyt hyvin, niin se voi olla sen jälkeen, kato, harkinnassa tulla siihen. Just sen takia, että se on harkinnassa, että sitä ei suoraan hylätä. Eli täällä tulee olemaan mahdollisuus parantaa tavat. Vippiä en innoista, on turha kysellä, niistä ei ole mitään hajua. Ja mutta minä ajattelin jotain, lyhin vippi olisi 1 kuukauden, mikä olisi, itse henkilökohtaisesti ajattelin, että se olisi aika halpa. Miten se oli, oliko kupismissa käytössä tai noissa missään? Joo. Mikä siellä on kuukausi, minkä hintainen siellä on se kuukausi? 5 euroa. Okei, no sehän sitten varmaan tännekin ottaen huomioon, että vipit tulevat esimerkiksi saamaan tuosta Quarry Plus Plusasta. Meillä on tämmöinen modi kuin Quarry Plus Plus. Tässä on esimerkiksi tämmöinen Quarry. Quarry Plussa siis, eikä Quarry Plus Plus. Niin tota no, niin ne tulee saamaan sitten, me tullaan laittaa niin blacklistille, että esimerkiksi vipit tulevat saamaan. Räkänousikurkku, ihanaa. Vipit tulee esimerkiksi saamaan sitten Quark Plus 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 modin käyttöön. Tadaa, ne pystyy käyttämään sitä. Wow. Mutta siinä tulee se ongelma, kuukausivippi. Olisikohan se mikään järkevä kuukausivippi silloin? No tietenkin, blacklisti, mistä mä luin tosta, niin pystyy silloin, että ne ei pysty enää käyttämään sitä. Ne ei pysty craftaamaan niillä mitään. Ne menee lukkoon, ne ei pysty poimimaan niitä enää, eikä mitään. Dumps. Tää on vaan tämmönen idea. Eli automainaminen, mitä tarkoittaa normien maailmassa, on computercraftin turtlet, kuorryt, IC-minerit, bullcraftin minerit. Katsotaanpas, mitä sitä löytyy. Miner. Haetaan vaan sillä vähän. Minerista, instructiocrafti, advanced mineri, digital mineri. Mikäs modi tämä on? Alright. Pitääpä tutustua mekanismiin itse. Ja mä toivon, että me tulevana viikonloppuna päästään aloittamaan beta-beta-testi vain. Päästään, beta-ryhmä on siis valittu jo. Mulla on tulla beta-ryhmälle oma keskusteluryhmä Skypeissa ja oikein hyvällä tuurilla. Beta saattaa alkaa huomenna ja betan tarkoitus ei ole kuin kestää 2 päivää. Eli jos ei tule enää ongelmia mitään samanlaisia kuin tänään oli. Se oli oikeasti aika iso ongelma. Se oli niin lähellä, ettei koko LSGtä olisi tullutkaan, jos sitä ei ole saatu korjattu. Haluan sitten hyvästä kiittää Raksumiestä ja meikäläisen nimi muisti maailman mahtavin. Tuo. Ponkke. Ponkkea. Raksumiestä ja Ponkkea. He pääsivät avustuksella beta-ryhmään mukaan ja käympäs katsomaan semmonen Deep Dark. Se on tosi ikävä paikka. Dealing the Vesi, Deep Dark. Ja näin. Älä kaadu. Ei kaatunut. Miksiköhän tuo ei tartanut? Dumbidui. Muistikohan hän tallentaa Brock Ramsinsa? Okei. Oh, reis. Hän unohti tallentaa ohjelman. Joo, hän tallensi sen vahingossa väärin. No, pitää hänelle mainita. Mutta Deep Darkissa on tämmönen vaarakyltti. Ja mä kerron miksi. Okei, me ollaan tehty tänne jo reitti alas. Deep Dark. Ottapako meet pimeeseen, sä muuten otat damakea.
You get hurt. Eli pimeessä sä otat damagea, vaaraa. Tällä hetkellä kaikki maailmat on peacefulilla. Kyllä, meillä on myös Andy. Deep Darkissa on aika yksinkertainen tämä spawnitila. Meillä on myös Andy. Mutta kiitos sen, että kun meillä on Hardcore Ender Expansion. Meillä on täällä eri biomeita. Teillekään pikkuinen saari enää. Eli periaatteessa tämä Hardcore Ender Expansion tekee Enderman Farmit turhaksi. Koska täällä on tämmösiä ihania pikkusaaria. Ja kyllä, myös on laittanut tuohon Portal Gunni. Portal Gunni tulee olemaan sallittu kaikille. Jos sitten tulee vikinä. Tästä seuraavasta, mitä mä kerron siis, jos sitten tulee vähän vikinä. Portal Gunnin käyttö tulee maksamaan Ender Pearl Dusteja Portal Gun modista. Kyllä. Ja kaikkein paras, arvatko mitä? Niitä dusteja voi mun käsittääkseni vain tällä hetkellä saada sillä tavalla, että löytää arkuista. Joten sillä ei onnistu myöskään teille se 24 Junk Loaderas. Katsotaanpas näin. Katsotaan, varmistetaan vielä, että niitä dusteja pysty mitenkään valmistamaan. Portal. Oho. Näin, katsotaanpas näin. Portal. Gun, tuolta noin, Ender Pearl Dusty, uses. Oh, smelttaamalla, no niin, no joo. No, ei tuokaan ole mikään paha, meidän pitääkö vähän katsoa noita, miten me muudellaan nuo, että te ette pystykään käyttelemään niitä. Minun pitää laittaa jotain rajoituksia. Junkloaderit tulevat olemaan Railcraftin ankorit, mitkä tulee olemaan pelaajilla käytössä. Mutta, niistä mä laitan asetukset, tai olen jo muistaakseni laittanut. Mä oon käynyt niin paljon noita asetuksia viime aikoina läpi, että mulla on pää jo sekoamassa, että mä muistan enää, mitä mä oon säätänyt. Että yhdellä Ender Pearlilla te saatte 2 tuntia aikaa. Ja, tämä on ilkeintä, mä tarkistan sen, että ne toimii niin, että niihin ei voi pumpata niitä. Ja yhden Ender Pearlin pystyy laittamaan vain kerralla. Dumps. Ja tietenkin, jos mä en saa tätä toimimaan, niin yksi vaihtoehto tulee olemaan sellainen hauska kuin, että ne toimii vain, että pelaajan paikalla. Tää on vähän pakkotilanne tehdä näin, muuten tää serveri olisi jatkuvassa rasituksessa. Uudet pelaajat ei pystyisi oikeasti mitään tekemään ja tälläin. Pums. Koska serveri olisi niin laginen, kun täällä olisi niinkö... Tänne on 50 pelaajaa whitelistattu, mahdollista siis saada. 50 siis on laitettu maksimipelaajamääräksi tällä hetkellä. Emme tiedä. Betatesti saattaa muuttaa senkin määrän alemmas tai ylemmäs. 50 on aika hyvä määrä minun silmissäni. Ja mitä mä olin sanomassa? Eli se login määrä, mitä sitten voisi seurata, jos 50 pelaajaa täällä Junkloaderin pyöristä enemmänkin. Ja Junkloaderiin mä laittanut myös Junkilrajoituksen. 9 junkkia. Kyllä. Okei. Tietenkin kuorruilla pystyy lataan junkkeja, mä tiedän sen. Ja se on kuorrut on juuri sen takia hyviä siinä. Tietenkin. Mutta niiden käyttö kun on vain sallittu kaivuumaailmassa. Ja kaivuumaailma tullaan boottimaan joka viikon perjantai. Kello 18. Jos teidän kuorruja tai muita automainausvälineitä on siellä, niitä ei korvata. Koska teille on kelloaika tiedotettu ennen ja joka viikon perjantai kello 18 viimeistään kaivuumaailma tullaan boottimaan. Kyllä. Ja joka kerta myös kaivuumaailman siidi tullaan vaihtamaan. Eikö olekin ihana? Mä tiedän, te tuutte innohommoa tosi paljon nyt ton takia. Mutta te olette nyt saaneet ennakkoon tiedon sitten. Jos teillä on perjantaina kello 18 aikaa vielä kuorrua tai muuta automainosta tai jotain muuta kampetta siellä. Mä sanon suoraan, se on voi. Teitä on informoitu ennakkoon siitä. Ja tämä on informoitu ennen serverin avaamistakin jo. Mun videossa kannattaa joskus kuunnellakin sitä, mitä mä sanon, koska mä sanon näissä aika paljon asiaa. Vai mitä, Pupu? Niinpä. Varsinkin näistä ennakkotiedotta videoista. Moderaattoreita mä alkuun laitetaan varmaan alkuun pohjat kakusta, kupismista,
Wildcraftista. Wildcraftissa on kuulemma moderaattorit ihan taivaassa tällä hetkellä ja muu ylläpito. He kuulemma on odottamattomana LS Gamingin aukeasta, kun kuuta nousevaa. En tiedä. Modipuolen pelaaja rupeaa laittaa serveri. Menee vähän eri mittapulla. Joo. Mutta tietenkinhän meillähän tulee tietenkin, tärkeimpi sääntöhän tulee olemaan, sinulla pitää olla hauskaa. Jos sulla ei hauskaa ja sä vaan spämmit ja grieffaat ja tällaista. Okei, joistakin grieffaaminen on mukavaa, se on ihan oma asiansa. Jotkut tykkää siitä, mutta sitä varten on grieffaus-servereitä olemassa, niitä PvP-servereitä. Mä katson vielä, saisinko teille semmonen pikkusen bonusmapin tähän mukaan. Mä onnistuin tänään mokaamaan sen, mitä mä viime yönä uppasin tonne palvelimelle. Mä onnistuin painamaan vahingossa deleteä sille. Säädin. Eli... No, kerrotaan semmonen pikkunen, jos saan toimimaan Nameless Craftin kauen ykkösen mapin. Mä aion upata sen tänne. Ja siitä tulee PvP-mappi tänne. Mä aion laittaa sinne jonkun verran boundareita, kyllä. Tai no mä ehkä jonkun verran aluetta sitten varmaan Word Editillä otan talteen ja tälleen ja... Tai jotenkin sillain, että en tiedä mitä teen sen kanssa. Mä en saanut sitä tänään toimimaan. Ja... Tota noin. Sitten se hauska hupi. Jos mä saan sen mapin. Edelleenkin painotan, jos saan sen tänne toimimaan. Siellä tulee olemaan myös, että jos te pystytte sinne rakentamaan, mä mietin vielä. Siellä tulee olemaan grieffauslupa, mutta arvatkaa mikä on hauskinta. Sieltä maailmasta ei saa mitään vietyä pois, eli siellä maailmassa jos haluatte pelata PvP:tä, teidän pitää aloittaa siellä kaikki alusta. Mutta mä aion tehdä sillain, tai tutkin jos on mahdollista, että kaivuumaailmasta pääsee sinne. Tai no, mä koitan tutkia vielä tuota mä en voi luvata maailmaksi. Mutta tarkoituksena olisi semmoinen ainakin joku parisataa blokkia laaja alue. Tehdä PvP-alueeksi erillinen mappi siihen, ainakin PvP-mappi. Kreatiivinen maailmaa ei tule, sitä on turha kysyä. No, kreatiivinen maailma, koska ihan yksinkertaisesta syystä. Täällä meillä on tämmöinen viimeinen ID, on täällä tämmöinen 31983. Kautta 1027. Meillä on siis aivan järkyttävä määrä tällä blokkeja. Ja jos me annottais kreatiivee kaikille, niin väkihän siellä aiheuttais ehkä vahingossa, ehkä tahalleen lakikoneita. Tällaisella serverillä ei pysty kreatiivee maailmaa antamaan. Ainakaan vielä. Kunneshan me saadaan kaikki, jos me saadaan, mä saan sen blacklistausmodin käyttöön, niin... tai Blacklistaus-pluginin saan käyttöön, niin mä tuun siinä käyttämään blacklistaustaamaan tietystä maailmasta, josta keksin, miten se toimii. Tiettyihin maailmoihin, jos saan sen toimimaan, niin sä oot ottanut käyttää pikkublokkejakin täällä. Etkä oo. Mielenkiintoista. Niin tuun... tekemään sillä tavalla, että siellä on vain tietynlaiset blokit sallittu, eli esim. Vain rakennusblokit ja tällaiset. Miksi? Oh, hups! Sä et nähnyt tuota, Pupu. Siellä tulee sitten sallittua ihan vain sen takia rakennusblokit, että te tee hirveitä rakennuksia sinne, eli pääsääntönä sitten on tehdä, sitten jos joskus tulee kreatiivia, se ei ole ainakaan nyt julkaisun ajankohtainen tulee olemaan. Vippimaailma ei tule erikseen, me tullaan säätämään vipeille kumminkin ihan omia kivoja juttuja. Modipuolelta omia modeja käyttöön, mitä ei ole muilla käytössä. Ja mitä tulevaisuudessa saattaa olla, joskus epä mahdollista saa Midcrafti tänne, joten se tulee olemaan varmaan vain vipeille käyttöön. Ja vipeille tietty määrä, niitä maailmojen määrää pystyy tulevaisuudessa, olen lukenut jostain. En muista mistä luin ja kuulin vielä vähän huhuja, että sen pystyy säätämään niin, että tietty grouppi pystyy luomaan tietyn määrän maailmoja. Eli se on grouppikohtainen. Se ei ole siis pelaajakohtainen. Eli vippi, grouppi, tyylin pystyy luomaan 5 uutta maailmaa. Okei, se on vippi, grouppi, silloin sovittava.
se, että haluuko ne luoda minkälaisia maailmoja. Eli niin se pakottaa, tai pakottaa on ehkä vähän väärä sana, se vaatii heiltä yhteistyötä sitten. Sen kyllä pitäisi pystyä tuolla. Mä katson vielä. Twilight Forestia ei ole tässä päkissä, ikävä kyllä. Meillä on jo niin paljon noita maailmoja tarjolla ja erilaisia rakennusblokkeja, että ne ajaa ja monet hulluksi. Pupuki on tullut ihan hulluksi vankilan kanssa vai mitä? En. Pupu, mistä lähtien vankila ollut näin yksityiskohtana? En mä tiedä. Katsokaa tätä vankilaa. Tää on niinkö... Hei, Iron Doors. Kai sä hoksasit, että siellä on munkinlaisia Iron Dooria muistaakseni. Joo, mä kattelen niitä sitten. Mä laitoin noin vaan Aanissa alkuun. Joo. Mä tuun varmaan LVC:stä säätämään tuon auto-ovien lukitsemisen ja... Niin, että ovet eivät ole automaattisesti lukittuja ja... Saatan jopa laittaa sillain, että niitä ei saisi lukittua, koska... You don't wanna know, koska jokainen kerta kun kirjoitatte uuden oven, sä et aina pienen lagipiikin serverillä periaatteessa. Periaatteessa serverillä, mutta sillain... Sitä ei huomaa pelaaja, ellei rakenna saman massoissa kuin minä ja... Barreleita ikävä kyllä ei pysty suojamaan. Ainakaan LVC:llä. Mutta täällä on modeja, jotka tarjoilee tälle suojauskeinoja. Logistic Pipeissa on oma security stationi. Eli kukaan ei edes pysty rikkoa sitten Logistic Pipeja tai Logistic Pipe verkossa olevia. Siis se voitais muuten vähän vilkaista, saisinko mä toimimaan se Logistic. No, mä haluan ladata ton tosta Basic Logistic Pipe. Sitten me tarvitaan Logistic Power Junction ja Security Stationi. Okei, sitten me tarvitaan pipe. Ups. Painan sitten kapsia. Ja katsotaanpas näin. Näin. Lapierist pipe. Otetaan tuosta vaikka stone transport pipeja. Ja sitten mulla on tuossa vakio rakennuskamppeissa aina tollanen näin. Logistic power junctio ja noin. Ja piste max output fee. Eli 1000 saa aina shiftia painavalla. Saatan 1000 ingore redstone signaali. Näin. Ja sitten... Olikohan se näin, pystykö sen laittamaan täältä näin. All of computer craftaks. Kliks. Nyt se on sallittu. All of automated pipe remove. Nups. Authorize, deauthorize. Security guards. Losihkis pakki. Logis. Logost. Security guards. Missäköhän ne on nyt tänne? Logistic request table. Okei, toi on uusi. Great. Security card. Missäköhän täällä on nyt nää security cardit? Täällä on aivan liikaa. Sneaky operate. Okei. Security. Card. Tää on hieno kone, että muistaa jotain. Jotain asiaa. Security cards. Ai, niitä saa näin. Plussaa painamalla. Noi. Ja player. Tehdäänpäs näin. Nelivarvassa. Näin. Security cardi. Tuossa ei ole ketään. Mitenköhän tämä meni? Logistikki. Sitten tarvitaan. Meillä on tuossa stone pipeja tuossa ja... Noin jo. Tää meni jotenkin näin. Mä en oo ihan varma. Mä varmaan tuun sitten tekemään tästäkin updateetun modi tällaisen. Oh my god, mun meikäläisen hiirisekos. Sitten me tullaan tarvimaan requesti. Supplier, crafti, satelliite, supplieri. Logistic pipet molempiin näihin päin ihan sen takia. Ja sitten me tullaan tarvimaan, oh my god. Tollainen remote orderi. Chest. Kyllä, mä sain nämäkin säädetty, että these work. Käytä privaattisesti suksessa. Ja kyllä, chestit kuvat privaatteja. Olikohan se sitten, että
Oh my god, miksi mä tonne nakkasin? Olikohan se sitten, että... Näin joo, näitä piti linkata. Näin. Ja jos mä lyön tänne chestin nyt jotain, vaikka lyön sinne nuo security stationit, niin... Tota noin, niin remote orderin ei pitäisi näyttää niitä. Haa. Supplier. Oho, mä muuten pistin väärät paipit tuohon. Siitä ei puhuta. Logistit. Löglisti. Logistik. Okei, missäs ne onkaan? Requestin providerit. Provider logistik paipit mun piti tuohon pistää. Ei puhuta tästä, mutta... Näin. Ja näin. Ja nyt, jos oikein muistan, niin ei pitäisi näkyä kuin mulle. Pupu, haluatko tulla kaveriksi? Pupu. Juhu. Please. Mä tarvitsen vähän sinun apua kokeessa, mikä TV videolla. On siellä. Ja player Pupu prinsessa. Noin. Security kartti. Joka mä laitan tuo. Kokeilepa rikkoa toi basic logistic pipe tästä näin. Tästä näin. Missä? Eikä mikä näistä? Tämä minkä päällä mä hypin. Tämä. Ei kun tämä paippi. Ja ota se game mode pois. Okei. Okay. Nyt mä jo laittaa sen uusiksi kysymään. Deauthori se Pupu prinsessa security kartti. Ja jos mä oikein muistan, nyt sun ei pitäisi pysty rikkoa. Kokeilepa toille, että painanko mä tohon. Mun pitää näköjään tutkia vähän tätä. Kokeile rikkoa se viereen, niin mä saatan painaa väärää. Ai niin, sulla on oppi! Joo. Mun pitää vähän tutkia tätä, mutta tämän sekuritin... Joo, tää on just tätä modeissa aina tätä hauskaa, että kun jokin ei toimikaan niin kuin pitää. Deauthorisi se Pupu prinsessa. Deauthorisaipas. Okei, otan tätä taas uusiksi. Sä niinkö teet kaiken, se heti piruilee mulle. Deauthorisi se nelivarvas security kartte. Konfiguratori settinä. Aivan. Active request. Configure setting. Upgrade pipes. Check network. Remove pipes. Tää on aina tällaista hauskaa oppia. Noin. Ja mä pistän itseltä ton game moden pois. Kokeilemassa tohon. Tähänpäs näin. De op nelivarvas. You are no longer op. Nyt mä en pysty edes laittaa mitään tää. Apuva. No niin, nyt tää toimii. Jos ei oppeja, niin tuo toimii tuo security. Pupu. Pitisikö tehdä palveluksen opata mut taas? Eikö hetkinen? Itse asiassa mulla on op nelivarvas. Mähän pystyn aina. Minulla on kumminkin tällainen kiva titteli täällä. Wounder. Tuo tulee vaihtumaan, toi on vain väliaikana. Se tulee nimittäin vain tämmönen, en ole yhtään itse rakas, mutta se tulee Jumala. Se sopii. Koska mä tuun olemaan täällä serverillä se, jos kukaan muu ei osaa päättää, se tulee olemaan minä, jolta kysytään. Me emme tiedä, mitä me teemme. Nelivarvas, kerropa sinä asiasi mielipide. Niin minulta kerrotaan, ja mun sana tulee olemaan sillä, että tämän, mä bännin ja tämän tyyppin, joku moderaattori tulee olemaan mahdollisuus bönniä. Sitten loppujen lopuksi, montaks blokkia se oli griefannut, se leviikin tyyli, että se on 5 groffi blokki griefannut, niin mä bännin se Eternal Panel. No mitäs blokkeen oli? No se oli 5 dörttiä. Siinä vaiheessa mun sana tulee sillä, että pistäpä sille ennemmin tuntijailija ja unbännissä. Eli me ei tulla bännimään ihan noin pienestä. Ja yksi tärkeä sääntö tulee olemaan täällä. Älä häiritse ylläpitoa tai moderaattoria dörtin takia, jos sun sitä ei ole oikeasti vetty sun koko pihamaata tai barrelia. Aivan, barrelit eivät ole suojattuja.
Siinäpä se hauskuus tulee olemankin. Miten käytätte barreleita turvallisesti, koska niitä ei pysty suojaamaan? Sehän siinä hauska on, ruvetaan miettimään. Ylläpito ei ole silloin vastuussa barreleissa, kun niitä ei pysty suojaamaan. Totta silloin ylläpido eikä moderaattori tule olemaan vastuussa asiasta. Semmoisia blokkeja, mitä ei pysty suojaamaan, te tuutte käyttämään omalla vastuulla. Kyllä, kaikki. Sest. Kyllä, me olemme saaneet nämäkin suojattu. Paitsi tämmönen ja hauska dirt-sesti, tai void-sesti. Void-sesti, miksi suojaisi sen? Sehän voidaan kaiken, siinä ei ole mitään järkeä. Näin. Tämä on suojattu, private locket paju. Mulla on isen hommia laitettava vielä suojauksiin. Ja tämä kumminkin tästä Ape-liet-energistä tulee kysymistä, niinpä... Disk drive on suojattu. Että silleen, että älkää hättäilkö. Ne ovat suojattu, minä olen huomioinut ne. Ja... voisitte myös kertoa mulle, että mitäs teillä tulee mieleen niitä, mitä pitäisi suojata. Tämä video on muuten venähtynyt yllättävän pitkäksi. Tämä piti olla pikainen informaatio. Mutta tulipa demonstroitua tuo logistipaippikin hieman mokailun mukaan. Mutta voisitte laittaa mulle blokkeja, mitkä pitää suojata, mitkä ovat semmoisia tavaran säilytykseen tarkoitettuja. En tarkoita siis, että me joka helskutin furnasen tai koukoven prikkejä ruvettaisiin suojaamaan, koska mulla ei mitään hajua, miten tää toimii sitten multistruktuurissa ja mä en viihti serverin takia ottaa riskiä, mutta mä en varmaan... Ai, no näköjäänpä se on mahdollista suojata tämä koukoven prikki. Minäpä sinä olen säätänyt jotain väärin asetuksesta. Tästäpä ei puhuta. Ei, serveri ei kaatunut. Näin. Jos nämä privaatoidaan, niin käy näin. Niin, enää toimi. Oh, ai niin, joo, no. Mä tiedän, miksi tämä ei muodostunutkaan. Arva, kuka laittoi tuonne blogi. Näin. Aivan. Hyvä. Nämä pystyy muuten suojaan. Pupu. Se oli aika rankka testi. Tässä oli riskinä, että tämä serveri kaatuu. Se korruptoituu okay. Mappi, mutta hei, näköjään nää pystyy suojaamaan. Yes. Erinomaista. Se on hyvä tietää tollainen. Eli me voidaan suojata mutkin. Mikä on smokeri? Okei. Pupu! Mä löysin sulle jotakin vankilaa. Okay. Vankilla pitää olla tukala-alo. Kato. Sehän sopi sinne kuunenäpäähän. Mihin sä keksit tuolle käyttöön? Keksin ihan varmasti. Eli näköjään pystymme multiblokkiakin suojaamaan, joten... Arvaappa kuka istuu tässä vielä. Se varmaan seuraavaksi tuossa aamu 7 aikaan kerjattelemassa. Kello on nimittäin nyt 20:05. Ja mä oon värkkäillyt tämän serverin kanssa. Mihin aikaan mä tulin joskus 3 jälkeen mä tulin tänne, niin mä oon sit asti täällä värkkäillyt tän kanssa. Pikku ruoavalmistustauon ja muuten viettänyt tulla tutkia noita plugineja ja plugineen asetuksia opetellut säätämään. Ja siinä meni varmasti helposti se 4 tuntia se yhden ongelman ratkomisen kanssa. Ja, mutta tällä hetkellä tilanne näyttää erittäin kultaiselta ja mä en voi mitään sanoa muuta kuin tästä pupuspaunesta. Että... Onnen apiloita kehiin näyttää tuleva. Siellä on 4 apila. Mutta näin, me toivotetaan näin säätöjen parista teille aivan mahtavaa päivänjatkoa. Muistakaa katsoa video, painakaa sitä tykkäysnappia, jakakaa. Ehdottomasti jakakaa. Voitte jättää vaikka tykkäämättä, jos haluatte ennemmin jakaa. Kertokaa mulle ideoita niihin blokkisuojauksiin. Multiblokit tuli nyt testattu, näköjään toimivat erinomaista, saa nekin suojauksiin. Ja nelivarvasto ovat nyt kaikille aivan mahtavaa päivänjatkoa, tai kello on 20:05, eli hyvää huomenta suurimmalle osalle. Ja tämä video tulee ulos sitten, kun tämä tulee, eli tämä on varmaan tuossa puolilta päivillä, että se on hyvää päivänjatkoa. Nelisetä sanoo moikka ja moi moi, ja pupukin varmaan haluaa. Noin, se oli tässä. Nähdään seuraavassa osassa.